Rakas Suometar. Rakas Suometar. Ekman piirsi meille tällaisen Suometar-kuvan aikanaan. Se on tietysti tällä tavalla tämmöinen paperi. Ja minäpä laitoin sen sitten Suomen kohdalle. Ja sitten huomasin, että kappas vain, että kuinka hyvin Suometar niin kuin tähän asettuu sitten tämmöisessä asennossaan, jossa Suomi aikanaan oli myös ja kuinka täältä menee kaikki. Täällähän meillä on Polvi-niminen paikkakunta Ylivieskan-Huitteilla ja sitten täällä nämä kaikki Nilkkaluuta myöten niin kaikki on nähtävissä. Suometar on täällä meidän kanssamme. Ei nämä voi olla sattumaa mikään. Tietenkään. Ja sitten kun siellä on myös Kaldoaivin, aivi tarkoittaa aivoa. Ja sitten täällä on Kyynel-kanavaa nimistä paikkaa ja sitten meillä on täällä niin meillä on aika lailla siinä kohtaa, missä pitäisikin, niin meillä on tämmöinen korva täällä. Suomettaren korva, niin selvästi Karikasniemi, Iskuras, Kamijoki, niin se on lähes jotakuinkin siinä, missä korvan pitäisi olla lähellä ja sillain. No sitten tässä nyt tiedetään, että sydän on näillä main jossain, niin me voidaan ottaa sinne sydän tällä lailla. Tämä on tämmöinen yleinen kuva netistä sydämestä, niin nyt kun mä asetan sen tuohon jotakuinkin sillä lailla kuin se voisi niin kuin sydän alana olla, niin sitten me nähdään täältä, että nämä joet ja kaikki täällä on aortta, sydämen aortta, niin täällä on sitten taas järvi täällä, joka virtaa ja sitten on nämä tänne ja sitten joet menee täällä aivan niin kuin samoin kuin, että tässäkin niin kuin kiertää sydämen kiertoon niin kuin noin, niin sitten joet menee niin kuin noin. Enemmän tai vähemmän. Ja täälläkin on joki seurailee ja sitten täällä on myös näitä lähdejärviä. Täällä on mielenkiintoinen aortan kohdalla, sitten on Lokan tekojärvi, joka on, täällä on tämmöiset kummalliset hännykkeet, niin joo, semmonen. Ja sitten, kun ei tässä nyt mitään, tää on ihan tämmönen hassu juttu, mutta sitten se, mikä mulle niin kuin vähän järkytti, rakas Suometar, on tämä, että kun ensimmäinen kohde oikeastaan, mitä mä karttoja tutkin aikanaan 3-4 vuotta sitten, niin mä tutkin jostain syystä Maltan White Tower Baytä. Maltalla on tämmönen White Tower Bay, on täällä muistaakseni täällä pohjoisessa, tällä tavalla, niin kuin nähdään, niin täällä on Coral Lagoon. Tää on It Torri I Abiad. Tää White Tower Bay on täällä ja mulla on tästä materiaalia, että armeija kaivoi tästä, niin tää oli tämmönen ennen, niin nyt se on tämmönen. Ja jostain syystä tämä on muotoutunut tai muotoiltu niin kuin tää on samanmuotoinen kuin Suomi. Ja sitten täällä on tämmönen hassu juttu, kun täällä on tämmönen teksti.
teksti tää oli, tähän mä kiinnitin huomioon silloin, niin täällä on Peace on kirjoitettu tonne. Ja täällä on alla, tämän mestan alla, niin täällä on, mä tutkin, niin täällä on sukellusvene tukikohta. Täällä on sukelluskieltoaluetta tää. Ja sitten tässä on tämmöinen matkailuautoalue, niin kuin camping, tämmöinen puolikiinteille vaunuille. Niin tässä on hyvin mielenkiintoinen. Täältä menee tunneli itse asiassa. Täältä on armeijan kartat löytynyt, niin täältä menee tunneli. Mulla on nyt kartat tuolla. Niin täältä menee tunneli näin, se on kaivettu aikanaan. Ja tämän rakennuksen alla lukee, siinä tunnelikartassa lukee, että yhteys maanalaiseen junaan. Ja näitä towereita on sitten, niin täällä on, näitä on Malta on täynnä näitä niin kuin, näitä. Ja Valletta kokonaan on muinainen Star City. Tämmöinen, täällä on nämä rakenteet, kaikki nämä on. Tämä on ollut kokonaan tämmöinen niin kuin vedenkäsittelylaitos, koko Malta. Ja liittyy tähän nyt sitten Suomen Lappiin. Niin tämä valkoinen White Tower, niin tämä oli mielenkiintoinen, että armeija on kaivannut tämän sodan aikaan niin tyhjäksi tämän laguunin. Ja tästä on purettu tällaisia, tämä menee tämmöinen muuri täällä rannassa. Niin se, että nyt se on sitten, kun se on näin tehty, niin nyt se on sitten, että kun katsotaan, niin hypätään tänne Suomeen, niin mä laitan tosta päälle tämän saman kuvan, mutta se on tällainen Petori ja Abiad, niin tää on, eikö se ole aika hyvin tässä niin kuin samaa. Tää on niin kuin Suomen, otetaan tuolta vielä pois toi ilmatar tuolta takaa, niin se voi nähdä niin kuin selvemmin. Tää on aika selvä juttu. Niin nyt mistä syystä mä siis löysin tämän? Mistä syystä mä löysin tämän? Tai mistä syystä mä rupesin tähän tuijottaa tähän Peace On? Ja miksi nyt lukee Peace On niin kuin suomettaren otsalla? Ensinnäkin, ja sitten vielä tämä, että tässä on niin, tämä tunneli menee täältä ja täällä on yhteys niin kuin maanalaiseen junaan, niin sitten tämä on Raja-Joosepissa just kuinka ollakaan tämä kohta tässä. Raja-Joosepin kohdalla toi niin kuin niin Saariselkä, mitä näitä? Saariselkähän on niin kuin matkailuvaunuja, no joo, niin sellaista. Erikoinen homma vähän tämä maailma, mielestäni. Tää on tämmönen, ei tätä nyt tiedä oikein mitään. Noniin. Kiitos Suometar. Vapautta.